Moikka kaikki, tänään mä ajattelin kuvata toisen maiden. Olisiko hyvä, että joku toinenkin saisi välillä kuvata maiden esim. No, vaikka papu, se on ihan uusi. No ei! Siis mun maideithan on parhaita. Käs on oikeassa, Salama. Mun mielestä olisi ihan reilu, että mä saisin joskus kuvata maideen. Ole hiljaa, Alex. Siis sä nyt Alex niinku oikeasti puutu tähän yhtään. Oon ite hiljaa, Salama. Niin, tiesitkö sä, että satutti just mun kaviosydäntä? Mitä vitsin kaviosydäntä? Taas oli vitsi. Ai jaa. Okei, mä en halua puuttua tähän keskusteluun sitten niinku enempää. Joo, ei sun tarttekaan. Mut annetaan sen kapun kuvata tänään. Eikä anneta. No totta kai annetaan, ja kapun jälkeen mä muuten sitä saan kuvata maidein. Totta lomikki. Samaa mieltä. No, selvästikin tästä näyttää siltä, että mä en saa kuvata tänään maideita. No niin kuule näyttää. Cash, voitko olla joskus edes hiljaa? Salama, älä huuda toisille. Se on epäkohteliasta. Siis tyttöjen mielestä kaikki on epäkohteliasta. Siis se, että röyhtäilee, ja se, että vähänkin huutaa toiselle. No, se vaan on epäkohteliasta. No ai jaa. Siis, mä taisin just kuulla oikein. Kapun saa tänään kuvata maideen. Tähän on ihan epäreilua. Ai mitä? Saaks mä tänään kuvata maideen? Jee, tähän on onnenpäivä. Eli moikka kaikki, mä oon siis Kapu, mä oon tän talin uusin hevonen ja mä oon 5-vuotias Ruuna. Ja joo, mä siis tarhaan Nuppiksen kanssa. Ja täällä meidän tarhas on niinku vähän vaikea silleen kulkee, koska no, paljon ruokaa. Joten me ei saada yleensä paljon tarhassa heinää, koska meillä on täällä niin paljon syötävää. Mitä? Miksi mulle ei oo kerrottu, että Kapu saa tänään kuvata maideen? Mä haluan kuvata seuraavaksi maideen! Ei, kun seuraavaksi on vaikka Lumikin vuoro tai Nuppiksen vuoro. Jonkun muun paitsi sinun. Mut hei, tämähän on ihan epäreilua. No, elämähän on joskus vähän epäreilua. Mut joo, nyt on kello 10 ja mun pitäisi tänään olla estetunti. Joo, esteet on kivoja. Kapu, mennään vähän hyppiin. Joo, elikkäs nyt mut haetaan estetunnille. Ihanaa, että sä oot mun. Joo, siis estetunnit, se on niin kivaa, kun sä pääset oikeasti hyppiin isoja. Mut kyllä koulukin on kivaa ja ihan niinku ilmansatulaa ja perinteinen. Häh? Siis, miksi Kapu saa kuvata maidein? Ja mitä Milla tekee tuolla oikein kuolleena? Kapu, sattuko? No ei. Hyvä. Mut miksi sä saat kuvata maidein, mut me ei? Koska no, mulle annettiin lupa kuvata maidein. Joo, mulle siis nyt haettiin satula ja tää on mun omistajan ihan joo, nyt siis mun selkään tultiin ja nyt me mennään kentälle. Joo. Milloin muuten voi se tulla laittaa meille esteitä? No okei. Kyllä mekin oltais voitu laittaa. Niin. No mä nyt pyysin Millaa ihmisten sähläystä. Joo, me ollaan nyt siis otettu kaikki alkulämpät ja laukat ja nyt me varmaan lähdetään hyppiin. Tullaan eka ravissa ihan pieni. Siis tää on oikeesti tunnista kaikista parhain kohta. Joo, nyt me sitten hypätään tommonen. Mennään Kapu uusiks? Mennään vaan uusiks.
Hyvä, Kapu. Tuota ei ole kiva, kun sua kehutaan. Nyt me siis tullaan vielä vähän isompi. Mennään, Kapu. Oi vitsit, Kapu, miksi sä kielsit? No, ei se haittaa. Sori, mä en päässyt niin isoa. Uusiks. No toi kyllä oli mun ihan oma vika. No, tippumisia tulee. Mennään vielä kerran. Ei se mitään, mennään vielä. Jes, Kapu, me päästiin se. Kukaan muu ei ole ikinä hypännyt näin isoa. Tai on Minttu kyllä koittanut, mutta ei se ole ikinä päässyt. Niin. Mut nyt mä voisin alkaa lopettelemaan mun maireita, kun kello on jo niin paljon. Joo. Koska kohta on päivähenien aika, niin se... Tai se olisi niinku tylsää katsoa sitä. Joten, moikka!